Niin kaikki. Tänään mä teen Japanin makeup-tutorial omalla meikeillä luomiväreillä. Niin aloitan tekemään tutoriaalia. Elikkä ekana vähän tällaista blondia. Se on siis ottakaa kun mä näytän. Se on siis näin niin se on tätä. Otetaan sitä nyt ainakin vähäsen. Noin. Sitten ottakaa tarkkaan mihin se laitetaan. Tänne. Näin kummallakin puolella. Sitten tänne. Vasemmalle puolelle. Ja saatte niinku kaksin kerroin sitä. Sitten tänne ja tähän. Noin. Tää näyttää vielä aika omituiselta. Sitten me laitetaan vähän valkoista, eli se on niinku tää. Tämä. Niin se on sitten se näyttää niinku tältä. Niin sitä laitetaan tähän. Jotkut saattaa tietää tän, jos katsoo YouTubea. Sitten kun ollaan tehty tähän toi viiva, laitetaan tähän tollanen piste. Tätä saa laittaa ihan reilusti. Sitten laitetaan tänne. Näin. Eikä ole muualle. Niin mä laitan mun tuoksuttamaan tällä. Sitten jos on joku tällainen, niin sitten näin. Ja tadaa! Näissä saa tehdä ihan mikä tahansa päivä. Kunhan ette pilaa teidän päivää. Heippa!